1-2 talja, missä oli suunnanvaihtava väkipyörä. Mutta nyt meillä onkin 1-3 talja. Täällä on edelleen paska väkipyörä. Käännetään muuten toi toistepäin, että toi varmasti lukittuu tuolla. No. Miksi mä käänsin tän ympäri, kun epäkeskon kulma oli just tikasta vasten. Jos vetää löysät pois, niin voi olla, että tää puristuu tuota vasten. Niin nyt meillä onkin taas 1-3 talja. Teoreettisesti. No tää on se paska väkipyörä edelleen, mutta meillä on tässä puhtaasti 1-2 talja. Eli tää on teholtaan pikkasen parempi kuin 1-2. Paljonko sä painat? 90 kiloa. Niin tää on nyt todennäköisesti semmonen 50 kiloa riittää vetoon, niin sanottiin. Tää on muuten aika märkä tää köysi. On ihan likiä. No niin, kokeile siitä nostaa ylöspäin. Nyt mitä suorempaa sä vedät alaspäin, niin sen paremmat tehot. Noin, vedät siitä. Kunnolla vaan. Tässä pitäisi olla tällainen hanska. Ei. Ja painaa liikaa. Noin. Eli nyt kun tästä ottaa vähän dynaamista voimaa mukaan, niin repäisee, niin sieltä kaveri nousee. Ja nyt tietysti ylhäällä pystyy auttamaan sillä, että jos sä vedät tästä köydestä alaspäin, eli jos sä vedät tästä köydestä alaspäin, samalla kun mä vedän täältä, niin se keventää. Tai sittenhän sä voit tehdä sillä, että sä otat ihan potilaasta kiinni ja vedät maastavedolla potilaasta ylöspäin, kevennät. Et jos otat potilasta siitä rinnasta kiinni, valjastaa potilaan valjasta jostain kiinni, ja nyt nostat sieltä, no niin, nosta. Noin, nyt kummankaan tarvitse tehdä juuri mitään, niin potilas nousee. Hyvä. Eli nyt me jos ajatellaan, että potilas olisi roikkunut noiden nykäysten vaimentimen varassa tajuttomana, niin ei meidän tarvitse muutama 10 senttiä, me saadaan potilasta nostettua ylöspäin. Niin nyt me saadaan kaikki potilaan romut irti tikkaista. Nyt sä voit irrotella potilaan koukut tikkaista. Täällä voi samalla purkaa tän, purat toi väkipyörä pois. Eli voi aloittaa siitä taas pöysin ja sulkurenkaasta. Eli tässä nousukahvan kaverilla, missä olisi toistepäin se portti, niin toimii paljon paremmin. Noin. Sitten sä voit laskea potilaan alas, eli tuosta häntänarusta kiinni ja kahvalla laskea. Tästä kiinni on. Ja otat taas naru tonne alaspäin. Jos sulla on naru tänne, niin on vähemmän kitkaa tonne. Noin, ja sitten kahvalla lasket hallintaan. Miten nopeasti? Aika kyytiä tulla. Pysäytä siihen. Ihan käsistä se hanska.